Oh. No niin, tervetuloa kaikki tänne Kammotusten karnevalin esitykseen, jossa siis täällä esiintyy Heinolan cheerleader-joukkue Stardust. Ja olkaapa hyvä, ja kaikki sitten kattoo kiltisti. No niin, antakaa iso käsi meidän esiintyjille Stardustille vielä kerrankin. Yhtäkkiä tytön eteen ilmestyi omituinen pieni otto, joka kysyi, haluatko tulla tupaani ja juoda jotain lämmintä? Seinän takaa kuului rapinaa, eikä tyttö malttanut olla kysymättä, onko täällä hiiriä? Ei, siellä asuu muuta metsän väkeä. Niiden on ollut pakko siirtyä yhä syrjemmälle ja kauemmaksi. Kun ihmis tyttö heräsi kauniiseen auringon paisteeseen, mutta tyttö alkoi ihmisellä kymmeniä vuosia sitten. Kun tyttö oli kertonut kirkkoherralle tarinansa, tämä huudatti. Sillä hänellä ei ollut mitään paikkaa maailmassa, minne hän voisi mennä. Cheerleader-joukkue Stardust, antakaa raikuvat aplodit.
No niin, hyvä yleisö, antakaa vielä raikuvat aplodit taavi. Yeah!